vihreä naisten tunnelmia. Se on jumalauta. Varmasti nyt, ettei laboratorion paitana risuja. Korhonen, sinä jää tänne ja katsot, ettei paikkoja sotketa. Soitat keskurikospoliisia ja pyydät virka-apua. Täällä täytyy järjestää etsintä. Ruumis on löydettävä. Minä menen tuon kyydissä. Pääsisikö kyydissä? Pitäis muutenkin vähän jutella asioista tarkemmin. Te siis tosissanne väitätte, että eilen illalla kello 23.10 maantiellä näitte tytön seisomassa polkupyörän kanssa hämärässä metsälaidassa. Ja sitten tämä tyttö katosi kuin taivaan tuuliin. Ja tänä aamuna 6.15 te menitte tarkistamaan asiaa ja löysitte metsästä, jonne jostakin syystä päädyitte, haudatun polkupyörän. Jos minä suoraan sanon, niin minä en usko tuosta kertomuksesta sanaakaan. Teinkö minä itseni täysin ymmärrettäväksi? Jos te ette usko, niin sille minä en voi mitään. Yrittäkää edes. Oletteko te nähnyt tätä tyttöä aikaisemmin? Olen. Missä? Unessa. Voi herra Jeesus. Entäs muualla? Valokuvassa. Missä valokuvassa? Rouva Kerstin Sundell antoi minulle valokuvan tyttärestään. Muotokuvan maalaamista varten. Mutta se oli unen jälkeen. Missä se mies on? Tuolla sisällä. Mitä te teette tyttären? Vastatkaa tai minä tapan teidät. Mulla on kädet täynnä baarissa ja täällä ihmiset odottaa. Mikä sun on? Kasimir! Kahvia vissyy. Minulle ne nimittäin eivät tule krapulaan. Puhdon vaan hautapölyt kurusta. Mitä konstaapeli meinaa? Löysin metsästä tytön haudan. Tytön? Tämän Niina Sundellin. Anteeksi. Niina. Niina oli minun oppilaitani. Yläasteella. Oliko se murha? Epävirallisesti kyllä. Virallisesti poliisi ei ota kantaa. Ruumista ei ole vielä löydetty. Tieteellisesti kiinnostava tapaus. Onko hauta, jossa ei ole ruumista hauta? Epävirallisesti sanoisin ei, virallisesti en ota vielä kantaa. Tai toisaalta, onko poliisi, joka sanoo löytäneensä haudan, joka ei ole hauta? Poliisi vai onko hän kerskuri? Älä kuule paljon vitti vittula Palkonen. Pian tämän kylän joka jätkä on niin kusessa, että ne haravoidaan täikammalla. Metsästä nimittäin löytyy tytön polkupyörä ja kenkä. Ja tyttö löytyy myös. Ja murhaaja. Ja kun se kusipää löytyy, niin minä hirtäisin munistaa lähempään lyhtypylvääseen. Onko
onkos poliisilla jo epäiltyjä? Yksi tärähtänyt tyyppi. Herra jestas. Väittää aaveen johdattaneen hänet haudalle. Kukas tämä sekopää on? Siitä viime kesän laskusta vielä. Jos sopii, niin heti kun on maksettu, niin voidaan tilille taas ostaa. Sopii. Niin, ei millään pahalle. Halo? Merilä? On. Nils täällä. Anteeksi, kuka? Nils Jaaron, apteekkari. Se sinun särkylääkkeesi on tullut. Litalis, se lähettämäni. Sillä on sivuvaikutuksia. Ehditkö hakemaan heti huomenna? Minä voin heittää lääkkeen tänään. Tämä meidän farmaseuttimme lupasi taas toimia juoksupoikana. Varasi. Päivää. Päivää. Onkohan nimismies tavattavissa? Mitä hän asia koskee? Tuota polkupyörää. Hetki. Täällä on joku mies, joka tietää jotain siitä polkupyörästä. Väärin. Joka tulee tietämään. Komissaari Viilo keskusrikospoliisista. Ihan totta. Johan tässä on odoteltukin päivä. Menepä sinä poika töilles. Mikä on tilanne? Mikä? Hyvä. Sinä asut tietysti meillä ja olet niinku kotona. Minä soitinkin Eukolle, että pistää saunan lämmit. Minä asun motellissa. Tutkimuskeskus on siellä. Kun kysyin tilannetta, halusin tietää tutkimusten tämänhetkisen vaiheen. Onko etsintä järjestetty? Onko kuulustelut paikkakunnan miesten keskuudessa aloitettu alibien tarkistamiseksi tytön katoamispäivänä?
Koordinaatiopalaveri on tunnin kuluttua motellissa. Herranjumala, kun mä pelästyin. Huono omatuntoko? Mulla ei ole omatuntoa lainkaan. Mä oon kamala tyyppi. Katsopaikka. Lääke. Ole hyvä. Kiitos. Mennään sisälle, täällä on kallis. Tiedot on ikuistettu. Nyt on meidän vuoro. Tässä sun kamerassa on itse laukaisia. Yksi kuva on yksi jäljellä. Valmis? Sitten on viinin vuoro. Mulla on muuten nimipäivä tänään. Se on kyllä vale. Lauran päivä on tammikuussa. Siinä näet, olen nainen vailla omatuntoa. Skål. Mikä sulla on? Mustani silmissä. Se, mitä kylällä puhutaan, onko se totta? Se, kuinka haudattu pyörä löytyi. Ne nyt pitävät minua vaan hulluna taiteilijana. Mutta mikä on totuus? Mitä itse luulet? Sinä olit mukana samassa autossa yöllä kuin... Etkä nähnyt mitään? Mutta sinä näit. Tytön. Polkupyörän kanssa. Niina Sundelli. Sä jäät, poika, tänne. Sika. Tänne. No, joko teillä on todisteet ja se mies telkien takana? En ymmärrä murhaajan vapaaksi päästämistä. En sitten ollenkaan. Tässä on komisario Viilo, keskusrikospoliisista. Minä johdan tutkimusta. On edistystä, että niitä johdetaan. Tällä hetkellä meillä on vain polkupyörä ja punainen kenkä. Ei muuta, herra Sundell. Niin ne ovat, tai olivat tyttäreni. Voisitteko kertoa meille enemmän tästä Niinasta? Miksi? Minä johdan rikostutkimusta. Jokainen tieto on tärkeä.
Oliko hänellä vakituista poikaystävää? Ei helvetissä, hän oli 17-vuotias. 17-vuotisena on neito. Saamieni tietojen mukaan hän oli melko liikkuvainen. Häntähän etsittiin aina Tanskaa myöten karkumatkalla. Nyt tämä saa riittää. Hyvää yötä. Miksi et sinä kerro totuutta, rakas? Miten Niina pelkäsi ja vihasi isänsä? Mikä vuoksi? Lopeta nuo puheet siihen paikkaan, Chastin. Minä olen vaiennut jo liiankin kauan. Katsos, mitä sinä olet tehnyt minulle. Mitä sinä teit tyttärellesi? Tuki suusi! Missä hän on nyt? Kahvi on katettu ruokasaliin. Hyvää yötä. Ei koskaan virka-aikana. Niin, nyt on sitten koko alue haravoitu. Oletetusta ruumiista ei löytynyt jälkeäkään ainakaan läheltä polkupyörän löytöpaikkaa. Tää pitäjä aiotaan kokonaan haravoida tänä kesänä, niin siihen tarvitaan vähintään pataljoonan sotaväkeä. Ruumis on kuljetettu pois. Miksi? Murhaaja pitää muumioista. Uskotteko sitä sen? Taiteilija Merilän AVC. Me emme usko mihinkään. Oletko sinä kuullut komissario Wendelistä ja Amsterdamin tapauksista? On nämä ulkomaan tapaukset viime aikoina jäänyt vähän vähemmälle huomiolle. Hollantilainen selvänäkijä löysi Wendelille ruumiin. Jaha. Järjestä lehdistötilaisuus. Paikalle Merilä kertomaan näystä. Uskotko sinä, että tämä Merilä on jonkinlainen selvännäkijä? Minä en usko mihinkään, mutta murhaaja voi uskoa. Alkaa tapahtua. Joku yrittää häipyä paikkakunnalta tai tehdä selvää Merilästä. Mies on uhka murhaajalle. Kai, kerro jotakin itsestäsi. Minä kerron vain sotilasarvoni ja yksikköni. Muuhun eivät kansainväliset sopimukset minua velvoita. Kerro vaikka vanhemmistasi. Mitä heistä? Missä he asuvat? Tapaatko usein? Mitä tahansa. Isäni minä en ole koskaan edes tavannut. Äiti ja hän tapasivat vain kerran. Sellaista sattui sodan aikana. Pikasuhde. Rakastat varmasti paljon äitiäsi. Miten niin? Hän oli yksinhuoltaja. Häntä minä en ole nähnyt aikoihin. Äiti kasvatti minusta pappia. Tulikin taidemaalari. Eikä se oikein sopinut. Hän on nyt... vanhainkodissa. Mitä siellä oikein on? Jotain.
uskon ihmistöön ja elämän katoavaisuutta. Surullista. Tämä pitäisi saada Kankaalle. Tämä on jotenkin pelottava paikka. Ja tuttu. Joku mä olisin nähnyt tämän jossakin. Se on déjà vu. Tunnehara. Uusi paikka ja tilanne tuntuu tutulta. Ennen koetulta. Minun ongelmani on se, että vanhat paikat ja tilanteet tuntuvat oudoilta vierailta. Menetin kolarissa kokonaisen vuoden elämästäni. Kun tulin tänne, en tunnistanut ainuttakaan ihmistä tai paikkaa. Ole kuin mies vieraalta tähdeltä. Vailla kosketusta todellisuuteen. Oletko sinäkään tosi? Vai samanlainen näky kuin se painajaisen tyttö? Sen voi testata. Älä käsitä väärin. Minulle tapahtui jotain outoa. Se on pelottavaa. Nähdäänkö? Mikä tämä on? Henkilö, joka sinun pitäisi tavata. Kansanparantaja. Ennustaja, verenpysäyttäjä. Älä naura. Hän ehkä pystyisi auttamaan. Ota nyt vaan. Eihän ole mikään huijari eikä puoskari, vaikka tietääkin asioista. Vielä töihin. Mä tarkistan vaan yhden jutun, joka vaivaa. Hei. Se on kotitalo. Huomasi täällä valoa. Mikä on saanut neiti Pietisen tulemaan tänne näin yöaikaan? Mä ajattelin hoitaa muutaman reseptin kirjoittamisen. Huomisia töitä. Ne kirjoitetaan tuolla alakerrassa. Nyt on sitä paitsi vapaa-aika. Käydään ryyppy.
sydämen tahdistin. Tämä sattui oikeastaan aika mukavasti. Me voimme hiukan tutustua. Niin, ja vaikka hiukan puhua siitä palkastakin. Jos sopii, niin siirretään keskustelua jokin toiseen päivään. Kiitos vaan. Hyvää yötä. Halo. Se ei kuulu sulle, kenen kanssa mä olin. Me sovittiin, että sä et enää soittele. Mä en ymmärrä mitään. Mitä? Sä oot ihan pimeä. Merillä. Terve. Tiedätkö muuten, kenen se autiotila on? Apteekkarin. Mitä lopettaa? Nähdäänkö sitä illalla? Ei.
Mä menen nyt edeltä kotiin. No, mä tulen perässä. Päivää. Minä maksaisin nuo viime kesäiset. Käykö sekki? Rahan muodolla ei ole minulle merkitystä, vain määrällä. Sinne oli eksynyt joku vieraskuitti sekaan. Minä en käytä hajuvettä. Ette varmasti. Kassalle on tullut nyt jokin erehdys. Minä pyydän anteeksi. Minä vähensin sen. Kehitetäänkö teillä valokuvia? Postittamalla kauemmaksi. Kestää viikon. Hyvä. Iltaa. Iltaa. Komissaario Viilo keskusrikospoliisista. Sopiiko, että mennään sisään? Minä olen kyllä kertonut jo kaiken. Tämä virkaveljeni haluaa kuulla samat asiat henkilökohtaisesti. Taiteilija te ainakin olette. Se on tiedetty. Tällä kylällä. Minä odotan itse asiassa vierasta niin, että jos sopii, niin mennään asiaan. Teinä minä hieman siirtäisin sitä tapaamista. Tämä nimittäin vie jonkin aikaa. Ensinnäkin meidän on tarkistettava kaikkien alibit Nina Sundelin katoamispäivältä. Ettekä te tosissaan epäile minua? Miksi minä olisin kertonut teille pyörästä? Poliisirutiinia. Toinen asia on tämä lehdistötilaisuus. Anteeksi, mikä? Tänä iltana motellissa. Me kyllä yritimme soittaa tänne. Tämä teidän näkynne. Tämä katoava tytön aave. Me haluamme julkistaa tiedon. Ei helvetti. Mieluummin ei. Sanotaan, ettei totuus pala tulessa. Ei varmaankaan kysymysten risti tulessa. Tehän olette kertonut totuuden. Poliisi haluaa antaa yleisölle oikeaa tietoa ja samalla leikata huuilta siivet. Tämä lienee järkeenkäypää. Kauanko se vie? Ehkä tunnin pari. Mun täytyy soittaa. Saanko kysyä, kenelle tuo viesti on? Farmaseutti Laura Pietiselle. Ei hassumpaa.
Muuten, missä te olitte elokuun toinen viime vuonna? Ei aavistustakaan. Ette muista? Niin hänhän oli pahassa autokolarissa ja pitkään tajuttomana. Kai Merellän puhelimessa Laura Pietinen. Halo? Halo? Siinä kaikki. Kysymyksiä, olkaa hyvä. Oliko teillä näitä näkyjä ennen autokolarianne? Ei. Ei koskaan. Voidaan siis olettaa, että kolari ja tämä teidän päävammanne ikään kuin herkisti teidät. Joko te kuulutte Suomen spiritistiseen seuraan? Tehän olette tällainen selvänäkijä, näitä kassisia. Kuinka on? Saisinko itselleni horoskoopin? Mitä se maksaa? Te voitte tietysti ajatella, mitä te haluatte. Ja kirjoittaa, mitä paskaa tahansa, mutta minun ei tarvitse sitä kuunnella. Viekää minut kotiin. Nuorison kädenojennus virkavallalle.
Tämä on jo toinen kerta tällä viikolla. Poika, pidä kiirettä.